kun on paikka, mihin ihmiset voi tulla, mikä ei maksa mitään, missä ei ole ikärajoja rajoja tai tällaista, niin kuinka paljon se luo sit semmoista kulttuuria? Kaupunki pitäisi olla silleen niin kuin ihmisiä varten semmoinen, missä ihmiset viihtyy. Et se ei voi olla pelkästään sitä, että siellä on pelkästään baareja ja kauppoja. On huomannut, että tämmöistä paikkaa nimenomaan tarvitaan, missä voi soittaa minkälaista musiikkia tahansa. Esimerkiksi tässä pihalla soitti joskus semmoinen free jazz-bändi Italiasta, ja tää oli ihan täynnä tää piha. Ja tavallaan semmoista keikkaa jos voinut järjestää oikeastaan missään muualla täällä. Eihän tommosia paikkoja keskustassa ole, eikä keskustoihin haluta tämmösiä niinku vapaita tiloja, että onhan tää ollut tiedossa tietenkin pitkään, tai niinku talon toiminnan alusta asti, että tää jossain vaiheessa loppui aika lyhyellä varoitusajalla luultavasti sitten, ja kyllä varmasti jostain jotain tämmösiä niinku löytyy ja tulee olemaan, mutta epäilenpä, että keskustassa ei tule olemaan enää.